Jypin kauden valmistelut on saatu hyvään vauhtiin ja sitä kautta katsastaan myöskin hieman tuonne toimiston puolelle toimiston kuulumisia. Meillä tässä vaiheessa kertomassa Jypin toimitusjohtaja Risto Korpela. Terve Risto. Moi, moi. Mitäs tässä kohtaa, tuommoinen reilu kuukausi on tuosta edellisen kauden päättymisestä, niin mitäs tuonne toimiston puolelle kuuluu? No siellähän on nyt kaikkein kiireisin aika. Valmistellaan tulevaa hienoa 100-vuotisjuhlakautta ja myynti ja markkinointi tekee täyspäiväisesti töitä kaiken aikaa. Niin eli siinä aika nopeasti on myöskin suunnattu jo katseita tulevaan. Täysin joo, kyllä se itse asiassa tietysti valmistelut on alkanut jo viime kauden aikana, mutta nyt on niin kuin täys hönkä päällä. Jos vähän katsotaan myöskin viime kautta, siinä tietysti kovia satsauksia oli joukkueeseen, varmasti monilla oli kovia odotuksia, lopulta sitä pudotuspelipaikkaa ei tullut, niin jonkinlainen pettymys siitä varmaan ikään kuin suuhun myöskin jäi. Kyllähän se myönnettävä on, totta kai meillä oli tavoitteet korkealla ja playoff. Haave oli, niin kun, ja usko siihen oli erittäin vahva, että sillain urheilullisesti pettymys tietenkin, mutta paljon kuitenkin täytyy muistaa, että viime kaudella tapahtui positiivisiakin asioita ja eteenpäin menoa. Niin jos yksi positiivinen asia nostetaan esille, jos näin voidaan sanoa, niin se oli varmaan tuo päätös, että Jype ei lähtenyt myymään pelaajia siinä siirtotakarajan kohdalla. Ainakin itsestä tuntui siitä, että siinä oli erittäin positiivinen se vastaanotto. Onko se palaute heijastunut samanlaisena myöskin tuonne toimistosuunnalle? On se heijastunut jo. Käytännössä poikkeuksetta kaikissa näissä esimerkiksi yhteistyökumppanin neuvotteluissa, niin nyt kun puhutaan ensi kauden kumppanuuksista, niin poikkeuksetta se asia on noussut esille ja siitä ollaan saatu todella paljon positiivista palautetta. Että se oli koko organisaatiolta tietysti ensisijaisesti omistajilta ja kokonaisuutena organisaatiolta niin meidän arvojen mukainen ja urheilullinen päätös. Pikavoitto oli mahdollinen, mutta tähän päädyttiin ja se on kyllä kantanut hedelmää. Niin tästä vähän niin kuin olin myöskin jatkamassa seuraavalla kysymyksellä, että joskus voidaan ajatella, että se on se ratkaisu, joka vaikuttaa siihen loppukauteen, mutta sillä voi olla myöskin tässä tapauksessa vähän kauaskantoisempiakin vaikutuksia sillä päätöksellä. Ehdottomasti ja se oli yksi päätöksen päällimmäisiä kriteerejäkin, että katsotaan vähän tulevaisuuteen ja niin kuin sanoin, niin Jypin arvot ja urheilullisuus kuitenkin edellä mentiin sitten. No jos tulevaisuuteen lähdetään tosiaan katsomassa, ei mikään ihan vähäpätöinen kausi tässä ole edessä, kun synttärillä on ollut raikaa ja Jyp 100 vuotta täyttää ensi kaudella, niin tuoko se jonkinlaista lisälatausta tuohon tulevan kauden valmisteluihin? Tuo totta kai, koska se tuo paljon tapahtumiakin sen 100-vuotisjuhlallisuuksien ympärille, niin kaiken kaikkiaan se tuo myöskin semmoista ylimääräistä ekstra positiivista latausta. Niin oliko näin, että tällainen juhlaviikonloppu on luvassa sitten marraskuussa ja silloin on vastassa perinteitäkin kunnioittain Kalpa? Kyllä, pitää paikkansa ja sekä Kalpan kanssa asiasta on keskusteltu ja liigan myöntymyksellä se, että vaikka sarjaohjelmaa ei ole vielä julkaistu, niin ollaan saatu sovittua, että pelataan Kalpaa vastaan juhlaottelu silloin 24.11. perjantaina. Ja se, miksi Kalpa, niin siihen päädyttiin siltä perusteella, että Jypin ensimmäinen virallinen ottelu pelattiin 1. helmikuuta 1948 ja se peli pelattiin Kuopion eräveikkoja vastaan. No jonkin verran asioita tulee esiin tuossa kesäkuussa 14. päivä. Tosiaankin on tällainen kick-off-tapahtuma, jossa joukkoja on sitten myöskin paikalla ja siinä sitten innokkaammat fanit pääsevät myöskin tapaamaan pelaajia. Kyllä, 14.6. pidetään kick-off-tapahtuma ja siellä tullaan sitten esittelemään tämä meidän lauantai-kotipelipaita muun muassa kaiken muun ohjelman ohessa. Jos tosiaan vähän ajatellaan juhlakausi tulossa ja näin poispäin, tuntuu ainakin siltä, että aika paljon semmoista positiivista virettä tässä Jypin ympärillä on, niin koetko asian tällä hetkellä samalla tavalla? Kyllä, täysin. Ja se vire tuntuu jo nyt, esimerkiksi kun noiden meidän arvostettujen kumppaneiden kanssa keskustelee, niin kyllä se asia nousee esille. Tässä aika monella varmasti alkaa jo sormet syyhyämään, vaikka kuinka olisi tuossa kesävälissäkin vietettävänä, niin minkälaisia terveisiä haluat noille kannattajille lähettää tässä kohtaa? Toive siitä, että saadaan LähiTapiola-areena jokaisena runkosarjankin kotipelipäivänä mahdollisimman täyteen ja vietetään tämmöistä yhteisöllistä 100-vuotista, kunnioitetaan 100-vuotista Jyppiä yhteisöllisesti. Niin yleisö tosiaankin palasi aika komeasti viime kaudella hallille ja yleisökeskiarvokin taisi olla siellä, oliko 3300 päällä jopa? Tarkalleen 3344 ja siitä täytyy olla kyllä kannattajille ja kumppaneille kiitollinen, että niinkin hyvä määrä, vaikka ei olla vielä ihan siellä ennen koronaa olevissa lukemissa, mutta
hienosti yleisö oli mukana. Ja pakko vielä mainita tähän se, että esimerkiksi se viimeinen runkosarjan kotiottelu, niin halli oli täysi ja varmaan siihenkin asiaan vaikutti se meidän urheilullinen ja arvoja kunnioittava päätös, että noita pelaajia ei myyty, niin hienosti oli kyllä yleisö mukana ja saatiin mahtava loppu kuitenkin sitten kaudelle. Tuossa kesää kohti, kun mennään, monilla varmaan ajatuksena on se, että lomaat tässä kolkuttelee myöskin Jypin toimistolla, mutta ilmeisesti ihan vielä ei ainakaan sen aika ole. Ei todellakaan kyllä. Nyt, jos voisi sanoa, että nyt meillä pelataan tuolla toimistolla playoffeja, eli kiire on kova. No kuka siellä on pudotuspelin vastustaja tällä hetkellä? Ei meillä ole vastustajia, meillä on kumppaneita. Hyvä. Kiitoksia. Tähän on hyvä lopettaa. Kiitos.